Morsu kaikille, että me kuten uturtaa ja tässä videossa pelataan jälleen kerran FIFA 21. Ja tänään me menen pelaamaan ihan normaalisti Division Rivalsia. Ja mä eilen tein näitä märki matchupsei ja sen mä avasin myös Division Rivalsia ja Foot Champions palkinnot. Niistä mä kyllä tein videon, mutta mä ajattelin, että tähän videoon mä en niitä kuitenkaan laita, mutta ehkä sitten myöhemmin illammalla saattaa tulla sitten niistä sitten klipit. Ainoa vaan, että niissä Foot Champions Division Rivalsissa ei ole live-reaktiota, niin niitä mä kyllä laita. Eli saattaa tulla joko tähän videoon, saattaa tulla lopussa, ne missä oli live-reaktio, eli niissä märkii matchupseissa, tai sitten ei ollenkaan. Mä veikkaan, ehkä tänään, tai niinku tossa, kyllä tulee ne päkit, mutta ehkä loppuvideolla. Eli kattokaa nyt sinne vaikka assi, tai kelatkaa sinne, jos kiinnostaa ne. Tai ihan mä tiedä, milloin ikinä tuleekaan. Mut kyllä tässä videossa ehkä. Mutta nyt me mennään kuitenkin suoraan matsiin. Hetkone! Mä en muuten sanonut tätä. Eli kuten te huomaatte, tuolla LM on vähän uusi tyyppi, eli Mane. Sadio Mane, ja kuten huomaatte, first owner ja untradeable. Ja mä päkkäsin se siitä 86 plus upgradeista, joka tuli eilen. Eiku se oli toisessa päivänä. Joo, eli mä avasin sen ja sieltä tuli Mane, ja mä katsoin, että sieltä tulee sen näköinen liput ja sitten kun näkee Liverpoolin, niin ai että. Ja tää myös on kallis kortti. Ja se maksoi tämmönen 200 tonnia, 190 tonnia, mutta sitä ei tietenkään voi myydä. Mutta, ja Rashfordin mä möin ja käytin niihin SPC ja sen jälkeen mä tein tyhmemmän ratkaisun, koska oli ilta. Niin mä ostin kaksi päkkiä, 25 tonnin päkkiä niille rahoilla, mitkä ei mulla jäljelle 50 tonnia. Ei ollut mitään järkeä. Ja toinen siitä tulee yhdessä klipistä siitä toisesta päkistä. Mutta toisen mä avasin vielä illemmalla. Mutta joo, tämmönen tiimi, aika semmonen basic tiimi. En oo kyllä koskaan nakataa. Eikä kyllä ballakkiakaan oo nähnyt, mut muuten on. Tää on kyllä aika kallis tiimi. Kun mä en oikeastaan tiedä paljon toi Lewandowskin tekeminen maksaa, kun se on kuitenkin 93 reitteet, niin suottavi maksaa aika paljon. Mut joo, eilen ei tosiaan tullut videota, ja siitä mä alennan sen takia vaan, koska tein kaiken näköistä muuta, niin ei ollut oikeastaan aikaa tehdä, mutta sitten taas tänään tulee taas videota, huomenna taas varmaan. Ja sitten tässä loppuvideossa tosiaan tuli ne päkit, mitkä mä avasin eilen. Niin on, niin se päkissä on kyllä live-reaktiota. Mikä? En mä osaa siis live-reaktiota. Niin sala, se vertaa tosta taaksepäin, ei vertäkään. Ei, come on nyt, hei. Varane on... Oi, hei! Ei, se on ollut niin lähellä, mä olisin mennyt pöllisen pallon. No. No, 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 no. Pöllisä pallo. Please. Oi, yes, sain sen. Sain sen pois ja sitten... Ei, hetkone. Please, pomppi suoraan. Hyvä, pomppi drogballe. Sitten. Sitten kävelään tässä vaan. Noin siitä. Apua. Herra jestas. Nyt please pöllis takas. Yes. Ja pois. Pallo pois. Yes. Noin. Sit tuostaan. Aika paljon tilaakin. Nyt juokse. Ja no niin, sitten meitä on. No niin, kulmapotkuks. Please, mene drogballe silleen hyvin, ettei maali vattuu noin lähelle. Mutta me saadaan Wijnaldumilla pallo siitä, noin. Siitä, pum. Noin, ja kyllä, ja sieltä lähtee. Oli vähän outo veto, mutta kuitenkin. Litti vetää, Jari Litmanen. Loistava veto oli. Jos täytyy skippaisi tätä, niin näkis, ei. Ei ikinä voi katsoa näitä. Olisi kiva, että voisi jo välillä niinku, ettei vastustaja voisi skipata sitä. Olisikin mitään kiva nähdä nämä maaleja, mutta kyllä mä sen sisällä ymmärrän, koska ei nyt ole kiva nähdä toisten maaleja. Siitä pölyttiin pallo. Ei, en juoksekaan. No ei. Ei. Pölli se takaisin. Take it back. Oh no,
Davis. Mene! Yes! Noi! Oi ei! Ei, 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 mane! Please, ei! Yes, mä sain takas. Takas sen pallon, mutta en. Se ei kauaa kestänyt sen pallon pitäminen hallussa. Herra, jes, pöllis, no niin, ii! Si droppa. No niin, Salahille. Salahille pienen vapaa tila. Luulen, että pysähdyn. Tai en pysähdykään. Siitä litille. Ja pöllis, ei se pyöri siinä. Pyöriskeli, piti palloa hallussa. Ai, ei, ei, oli kyllä hyvä pelailu. Se voi syöttää tosti ihan loistavasti. Aivan liian loistavasti, mutta... mä en tiedä, mitä tapahtuu. Minä kuolla tänne. Noin. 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 Sitten otan tässä hetken aikaa. Okei, tänne. Ei kyllä ole tarkoitus, mutta... Ei, kamo. Sain sen takas. Tein aivan surkeimman... Oo, ja menee! Maali. Come on. Ja se on Jorginho Wijnaldum. Loistavaa. 2-0, 2-0. Huhhuh. Hyvä, hyvä. Loistava maali oli. Wijnaldumilla, vaikka sillä nyt on mikään paras toi laukaisu. Laukaisureitingi. Mutta ei se mitään. Tässä vielä mennään aika hyvässä asemassa. Kaksi maalia johdossa, mutta tää pelaa hyvin, hyvin tämmöstä passiivista pelailua. Syöttelee koko ajan ja tämmöstä. Oh yes! Ei, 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 ei. Mitkä ne on kyllä heinot. Huudot. No nakataan kyllä ihan hyvän näköinen. 85, 84 shootti, 86 passing ja 88 dribbling. Se on aika semi-hyvä statsit kyllä. Tosta. Pum. Please. No. Yes. Jos, noin, hyvä. Ei. No. Näy. No, no, no. Yes. Mutta se oli kyllä sen rajaheitto. Joo, mutta tässä semmonen pieni paama kyllä. Voin sen kyllä spoilata niistä mun päkeistä, että en saanut mitään. En saanut. Tano, en mä tiedä. Saattaa olla, että tulikin. Kiitti. Ei. Ei. Senkin chippaava. Yes. Noin. Ei, come on. Herra, jes, taas. Jes, yritti tehdä jotain skille ihan turhaa ja sitten se koitukin kohtaloksi. Noin, täällä on tyhjää tilaa maailman. Ihan sairaan paljon. Siitä. Siitä, ja pum, ja kyllä, ja semmonen kolmen syöttökombo. Ja sitten loppujen lopuksi Littmanen vetää. Loistavaa, 3-1. 3-1. Mut joo, Mane on tosi hyvä. Varsinkin siis Rashfordin tilalle loistava parannus. Varsinkin kun sain se vielä myytyä ja käytettyä ne SPC:ihin. Mut joo, en to ihan tosiaan tasan 100% varma, että tulen saamaan, tai että videon siis tulee noin päkit, jos mä nyt tajun, että ei näistä tullut oikeastaan mitään kuvattavan arvosta. Mitään hyvää ei tullut oikeastaan, joten ehkä, jos mä perun, todella mä kyllä sanon, että pakosti tulee tänne loppuun. Sitä videota edes. Eli sitä nyt ei saa ehkä tulla. Se voi vähän vaihtelee näitä mielipiteitä, mutta tai näitä muuten vähän juttuja. Okei, toi oli kyllä aika turha. Turha skill movesi. Nyt pois sitä nakatalta. Tyhjää tilaa ja aivan liikaa ja knappi vetää just tähän loppuun. Okei, 3-2 kuitenkin meille vielä. Eli ihan hyvä tilanne on vielä. Paitsi kohta varmaan. Mietitään vielä se yhden maalinkin johtoasema. Mutta joo. Jari Litmanen 2 maalia. Ja Wijnaldum 1 maali. Nakata ja Gnabry teki sitten taas vastustajalle maalit.
Ja tota, noin. Sitten vaan takaisin resume match. Joo. Ja joo. Pitäis ehkä saada näitä skill movesia. Mä osaan kyllä vaan tehdä tän aika muutamat. Mä kadan kun semmosen vinkin, missä kerrottiin, että kannattaa. Että toi L1, R1 on aika hyödyllinen. On aika hyödyllinen! Muutamissa tilanteissa mun ei kyllä pitänyt taaskaan syöttää tänne, mutta hei, saatan takas toi pallo. Ja tosta syötetään, please, yes, ei! Se olisi ollut niin hyvä paikka. Se olisi ollut niin hyvä paikka. Ei, hahaha. Arvasi, oi, kato. Aso sulvia paitsi on iän. Siinä mitään, se ei voida. Se, käy. Mä tiedä. Vähän pelottavaa. Vähän liiankin pelottavaa. Please, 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 please. Herra jostas. Ei. Ei. Ota se pois siltä. Ja se syötti huonosti, joten mä saan sitä pallo pois. Hitä droppalle. Nyt juokset. Ja Litmaselle. Ja Litmanen laukoo ja yläkulmaan. Come on, Jari Litmanen. Hyvä. Litmaselle hattu temppu oikeastaan. Tämähän oli hyvä. Tämä oli hyvä. Hyvä maali. Hyvä Litti. Hyvä, hyvä Jari, hyvä Jari, hyvä, hyvä. Joo, tosiaan kiitos kaikille 151 tilaajasta. Teitä on tullut aika paljon, jos katson nyt statistiikkoja, niin 60... ei luulta, mitä mä sieltä. 60 tilaajaa kuukaudessa, joka on ihan sairasti. Oh, please. Noin. Noin. Salahille. Ei, tää on varanne tässä. Tuosta vaan. Okei, hei. Noin. Drogballe, ja ei kun Drogballe, siis Pogballe. Ja no niin, sieltä lähtee 2-5. Päästään vähän kauemmaksi tästä pelaajasta ja Paul Pogbaa. Jani, Eurooppa näitä forfeitit tämä työtä info, että number of players. En tajunnut. Mitä? Ei koskaan tullut tuommoista, että luovutti. Infoext. Mitä? En mä tiedä, siis luki jotain ihan outoa. No, ei se mitään, tässä on helppo voitto. Ja mun mielestä joka, niinku, koska torstaista tulee melkein matchups, ja mä ainakin huomannut, että viime viikolla oli joka päivä tulee se kasin aikaan uusia SPC:itä. Et tota, joo, se on ihan hyvä juttu, että saa vähän päkkiä lisää. Ja on niistä siis tämmöisiä päkki SPC:itä siis. Ja mä huomaan aina, kun tulee uusi SPC-pelaaja, niin tulee myös SPC-kortti. Mä päästän takas tonniin, tonni 29. Ja tota ränkkiä saadaan taas isommaksi. Nyt tällä viikolla mä veikkaan, me päästään tohon tota rank ykköseen. Sitten seuraava viikon torstai, koska me ei päästä Foot Championsia pelaamaan. Katsotaan tähän vielä loppuun, että onko täällä mitään. Siis tosi monet sanoo, että kannattaa tehdä näitä 80 plus player pickkejä, ne on niinku aika järkevimmät, koska näissä on kuitenkin okay, 3 vai 4 pelaajan chance saada hyvää. Joten tehdäänpä tästä loppuun vielä 1 tai 2 tämmöstä, ja tosiaan nyt ei tähän loppuun tuu enää sitten mitään back opening, että nyt saa olla meidän hieno back opening. Back opening tässä videossa. Että tota joo. Ja sit on täältä vaikka kapelle. Nää kaikki kortit on tullut niistä uusista, tai niistä päkeistä, mitkä päkkäsin. Päkeistä, mitkä... Siis päkeistä, mitä sain niistä SPC:stä. Niin nämä kaikki pelat on sieltä kotoisin. Niin, tehdään nyt ainakin... Ei kahta kyllä edes voida tehdä, kun mulle pelaa ei kaikkiin paikkoihin. Noin, vaikka Hendrix ja sitten tämä. Tehdään tää yksi tässä, koska miksi ei. Noin. Kyllä mä ehkä riittäisi pelaa jopa toiseen. Tästä vaan tehdään toinen vielä. Tähän loppuun, ettei tässä tullut maailman lyhyin video. Exitän sort items later, sit mennään takas tähän. Sitten mennään näin. Sitten toi... Tänne myös on tullut uusi noita... Mitä ne on? Showdown-kortteja, mitä ne on semmosia... Ekaan on hyvä kortti, ja sitten jos on tiimi on voittanut
se toista tiimi vastaan, niin se pelaaja paranee. Ja nyt on Milner ja McTominay. Ja sitten kun kumpi voittaa ikinä, niin sen kortti sitten päivittyy. Eli vaikka jos Manu voittaa, niin McTominay saa paremman kortin. Tai isomman reittiin kaikki muutakin. Niin voisin tehdä, koska mä en ole tehnyt siis sitä aikaisempaa. Tehnyt sitä aikaisempaa, joka oli kyllä aika järkevä olisi tehdä. Mutta enpä sitä sitten tehnytkään. Nämä jotkut pelat on kyllä hyviä SPC, että mä en ihan käyttää parhaimpia. Esimerkiksi yli 80 ratingin niitä katsi käyttää, kun on hyviä tosiaan kaikkien maailman SPC:hin ja oho. Mä otan tänne rareja. Mä en laittaa kuitenkaan ihan paljon semmoisia rareja, mitä. Koska jos mä otan lisää näitä. Mutta otetaan täältä. Vaikka Aguilar. Tuolta meidän kemistä ei kuitenkaan ihan tipu tästä. En usko, että tippuu ihan maailman eniten. Klinik, kai sen pelaajan nimi oli. En mä tiedä. Mutta jos me saadaan näistä pelaajista, eikö näistä päkeistä edes yhden hyvän, niin se olisi kiva. Portua ei oo, en todellakaan käytä, se on aivan liian iso rating tähän. 83 kummiskin. Ja sitten käytetään vaikka tähän Sensi. Ja chemistry ei nyt ihan mene täydellisesti. Eli, no maksaa on sitä näin. No niin, nyt menee. Nyt on täydellisesti 30 chemistry. Ja nyt me voidaan mennä avata nämä kaksi. Ekana tulee, mitä täältä tulee. 83 Romanoli. Ja sitten toinen player pikki. Ja sieltä tulee. Oh, joo, ihan kova. Tästä tuli informi. Joo, on nää kyllä vörttä. Siis suosittelen kaikkien tekemään näitä 80 plus player pikkiä. Okei, tehdään vielä yksi kertakielon päälle, niin ainakin tästä videosta tulee loistavan pituinen. Ja jos joku on tosiaan katsonut tänne loppuun asti. Mä veikkaan, että hirveen moni ei ikinä katso näitä videoita loppuun asti. Tai jokaista. Mä en sitä, että kenenkään kanavalla katsotaan niinku loppuun näitä videoita. Tai mitä videoita. No, jos täällä joku on, niin terve, terve. En tosiaan ihan oo varma. Mutta otaks tän LVX vaikka. Kyllä täällä vielä riittää pelaajaa. Otetaan vaikka Svensson. Sitten hankitaan tänne STX vaikka joku semmonen rare pelaaja, vaikka Jovic. Tai no ei ihan viite, mutta kuitenkin 81 informi tuli siitä aikaisemmasta player pickistä. Joo, katsotaan vielä. Saatan tehdä sitten näitä enemmän vielä, kun tämä video loppuu. Nyt siinä on rare pelaaja. Toinen rare pelaaja, sitten Young. Vaikka siihen. Ja sitten vaikka CMX MacArthur. Noin. Nyt mä lupaan, tää on viimeinen, Ja noin, ja sitten katsotaan mitä täältä tulee. Din. No, Herrera. Mä otan ehkä mieluummin Herreran kuin Gundoganin, koska se menee niihin SPCiin aivan loistavasti. Otan sen nyt tästä mieluummin. Niihin siis näihin täällä. Tää UEFA Champions League, mutta nyt tää video loppuu tähän, eli kiitos kun katsotaan videon, koska tykkäsit, kommentoida, ei muuta, nähdään seuraava videon parissa, se olisi moikka, moi!